Muistojeni kahvila elokuvan videoblogiin. Tänään ollaan täällä Korkeavuoren kadun kiintopisteessä ja elokuvaohjaajan suosikki kahvilassa. Ja vieressäni istuu tänään Tuomas Backman, kahvilan omistaja. Hei, tervetuloa Cafe Sukkeseen. Tervetuloa. Cafe Sukkesilla on pitkä historia. Kerro vähän alkutaipaleesta. Palataan aika pitkälle taakse. Sukkes on avannut ovensa vuonna 1957. Alkutalvesta isäni, joka avasi ensimmäisen kahvilansa Porvoossa vuonna 1952, päättänyt, että Helsinkiin pitää myöskin avata kahvila. Ja Korkeavuoren kadulta hän sitten löysi itselleen nämä tilat. Korkeavuoren kadulla oli jo 5 kahvilaa ihan lähietäisyydessä. Silti hän päätti, että täällä on hyvä aloittaa ja siitä saakka olemme täällä. Se on aika pitkä aika kyllä. Niin ajoissa on aloitettu täällä. On totta kai muutama eri konsepti jo kokeiltu täällä. Vuonna 1974 niin korvapuusti tehtiin paikan päällä ensimmäistä kertaa ja se on sitten pitänyt pintansa ja siitä ehkä me olemme tunnetut. Se on kyllä aika tunnettu. Ihan testattu on ja ison kokoinen on. Kiitos, se on tuote, josta olemme erittäin ylpeitä. Kyllä, siitä kannattaakin. Sukkes on tosi tärkeässä roolissa tässä elokuvassa, että mikä tekee tästä nyt sitten muistojeni kahvilan? Se johtuu varmaan kyllä osittain ainakin siitä, että elokuvan ohjaaja, käsikirjoittaja ja niin päin pois Valto on tietenkin istunut koko pienen ikänsä mun vieraana täällä ja tärkeässä roolissa varmaan löytyy jo sen takia, että täällä on surut ja ilot jaettu ja käsikirjoitus on todellakin nähnyt alkunsa täällä. Sillä on sitten hyvin pitkä rooli tässä ollut. Kiitos paljon haastattelusta. Kiitos itse ja tervetuloa jatkossakin kahvilaan. Kiitos. Tulen ehdottomasti.